Niin saakka! Perhana soikoon ehti kääntyä. Jos se menee tohon... Venaa tuota punaista telotusta, niin siinä menee silleen pikkasen kauemmin kuin mitä aina toivois. Sit se aina päätyy tollaiseen tilanteeseen. Vähän kardioa enemmän, hei. I know you're here. Joo, eiköhän myö nyt vaan niinku noin ja noin. Ei oltu niinku yhtään niinku sille just ja just saatu tai tapetuks. Kääntyi nimittäin justiinsa ympäri. Okei, meillä on tähän tyyppi meillä täällä. Meillä on yksi ainakin vahti tuota ovea tuolla. Miten sä selität? Ei hitto tuolla toinen. Woohoo! He's holed up! Y'all didn't mention no game of hide and seek! Mä pistän tuon tiilin tonne, niin jos niitä alkais kiinnostaa vähän. No! Siellä oli ääni, käy tsekkaa, hei! Oh. Wow, that's some of those bigots shut up forever! Siellä on kaveri tuolla. Saa toi tiiliä vähän kiusata sitten. Pelkkää rotan paska ja iso tiili, jonka joku äsken heitti jostain. Sun kaveris on myöskin tuolla naama tänä nauloja. Vähän läväreitä hommas. Ainoa vaan, että meni henkisiin samalla. Mulla on tää lävistyskone tässä, niin pistetäänkö sullekin? Nää. Sisälle lämpimää kuolemaa, eikö se? Niin. Tossa on tommonen pöytä, niin mennään siihen vaikka makulle. Tai sit ei. Käytääkin. We did it! Yes! Okay, let's go! Toivottavasti, että täältä ei tule lisää porukkaa nyt. Ei oo tullut ketään. Voidaan juosta ku iloiset apinat. Häh? On täällä tullut. On siellä lössiä. Ja sori muuten, meillä on vaan tää pesismailla nytten, niin mä en oo oikein voinut tehdä mitään hienoja telotuksia. Muuten kuin tätä yhtä ja samaa koko ajan. Oho! Mä olin varma, että se olisi nähnyt. Au! Okei, sen hintari kaverit ei sentään tullut. Dead. Maski paljon auttanut. No ei se kyllä haittaisi, jos skinheadit saatais niinku sukupuuttoon. Sehän olisi ihan jees juttu, eiks ois? Niistä nyt kovin paljon niinku hyötyäkään ollu. Suomessa tai yhtään missä. It's only natural for him to hide. His whole family probably came from under a rock. Nothing! No! Onks teidän perheet sitten jotakin siniverisiä, täysin puhtaita ja kunnioitettavia ihmisiä, mitä? Gotta whip these guys into shape. They're soft, like my daddy was. Okei, okay. Joo. Katsotaas kuin pehmeä sun pää on. Kuinka kova mun pitää lyödä, että se leviää tohon maahan tohon. Se on kaikki ranteessa, mutta ei tarvinnut kovaa lyö. Haluut sä tulla tänne? Ei se jää tonne. Okei, okay, joo, ei se ei tuu. Nyt sitä rupes kiinnosta. Pistää läski lenkille.
Eikö se? Now where'd he? Damn! Alright! Things are starting to heat up! Ihmeen positiivisena pysyt, kun sun puolet sun kavereista sun kuollut. No, tähtäs nyt. Ei piru vie, nyt tuli nouteen. Ei tullu. Lähellä kävi. Äkkiä jostakin. Mites tää ladataan tää pyssy? Neljöstä, hyvä. Jostakin HP:tä äkkiä. Nää kentät on yllättävän isoja, niinku näissä on paljon tällaisia ihme pikkusia kulmia sun muita mestoja, mitä tutkia. Niin välillä voi löytää niinku HP:tä ja ties mitä, niinku kunhan vaan niinku vähän tutki. Tonnekin katolle pääsee, mä vaan muista miten. Siihen tarvii sen puukon itseasiassa, sun piti leikata jotkut narut pois. Okei, stamina alkaa loppumaan. Tuo on hyvä systeemi, että toi stamina-mittari siinä kestää kauan, että se tyhjenee, mutta siinä myös kestää kauan, että se tulee täyteen. Niin siinä juoksemisessa tulee se semmonen tietty niinku intensiivisyys, kun sä tiedät, että sun stamina jossain vaiheessa loppuu ja se ei palaudu heti. Cash voi edelleen juosta, jos stamina loppuu, mutta se niinku on semmoista hidasta hölkkäämistä sillä. Okei, seivataan tohon ja... Pelataan nyt ainakin yksi kohtaus vielä. Fueled by hate. Ah, joo. Hate on ihan oikea sana. Tää ei oo hirveen kiva tehtävä. Skins are boring me, dumbass supremacist bastards. Always blaming others for their inadequacies. Butcher them, Cash. Cut them up. Beat them down and choke the fucking life out of them. No mielelläni, mutta aika julmasti kyllä puhut palkollisilles. Tosin kai se nyt ottaa kenet tahansa, kuka niinku ottaa rahaa vastaan ja valmis tappamaan. Tarviihan näitä tämmösiä snuff-elokuvia lihaa koko ajan. No niin, henkseli Harri. I'm a creeping up on you, boy. Like to himself. I reckon he's just plum yellow. Jaa. Taitaa olla tilanne toisinpäin, se on minä, kuka hiipii sinun taakse kuoleman tavoin. Nimittäin noitten henkseleiden takia mä tapaan kenet tahansa. Ei sillä, että ne on sienot, ne on helvetin rumat. Siinä. Okei, sitten vaan. One chance. You get only one shot. Ei juma, sielläkin on henkselit. Onnen päivä. Käänny ympäri. Aw, darn it! Ain't he supposed to find us? Ja noin. Oikein hyvä. Sä voit mennä pitää tuolle henkseli Harrille vähän seuraa, niin meikäläinen tulee joskus muulloin liittyvän juhliin, sit kun mä saan omat henkselit. Tuu sit tänne sieltä. Koko yötä aikaa. Noni! Stop hiding like a goddamn pansy! Stop he's being a here. Bitch. Nyt älä käänny ympäri, oikeesti. Hyvä. Just näin. Hieno. Saat palkinnon tosta hyvästä. Ooh. Get out of here! Nyt mulla soi puhelin. Halo?
onko se Femmas tiimissä? Joo, no siis joo, kyllä se käy. Joo, se onnistuu kyllä. Ei tarvi nyt, että mä totani, soitan sulle sitten myöhemmin. Joo, moi. No niin. Okei, jatketaan tuon häiriötekijöitä. Oh my god. Denton City Junkyard exit. Ei pääse. Yeah. Pistetään jätkän pocket paussille sitten, niin kato, pääset jätkä töihin. Hup, no. Juman kekka, mä en sitten osaa. No niin. Oh, that's just freaking great! The fuse is fried again! Joo, ei se nyt enää oo palannut. Kyllä se on ihan paskana, sanotaan näin. Hee? Hehehe. Hitto vie, me ollaan ovelia oikeesti. Olis muuten aika jännä, jos niinku tosiaan meitä seuraa joku pien kääpiö kameran kanssa, joka sitten kuvaa aina näitä elotuskohtauksia tälle. Se on kyllä ihan veressä tällä hetkellä. Varo, ettei saa mitään aitsia vaan näiltä sekopäältä. Höh, ei toimi. Okei, jatketaan matkaa. Hetkinen, ootappas nyt kun mä mietin. Joo. A crane. Well, what do you reckon, Cash? Aika niinku elaboraatti tää tilanne. Tässä on niinku on jääkaappi tässä tiellä. Ja tästä ei juman kautta pääse, niin meidän pitää käydä hakemassa bensaa tähän ja sitten siirtää ton jääkaappi sen avulla. Niinku oikeesti, come on. Hyi saakeli! Ei! Aha. Juoksi vahingossa varjo. On, menkää ohi! Huhu! Ihme, mitä te huudat? Sulla on otsassa tatuointi, sä et saa töitä mistään. Paitsi ehkä tatuointi liikkeestä. Tietenkin jos siinä lukee jotain I hate niggers, niin tuskin silloin kanssa. Joo, noin. Öitä. Pistää tää jätkä vielä kylmäksi, niin... Minne se menee? Where is that bastard? Hitto vie. There! Ah! He's mad. Fuck, kävelin varjosta vahingossa pois. Am I the only guy trying to catch this mongrel? Et. Ja sä et myöskään ole ainoa, kuka sitä huutaa. Aina ei tarvi huutaa. Invoices. Sisäiset äänet. Hommatkaa joku stressipallo. Hitto. Nää on välillä arvaamattomia. Et tuu tänne. Se tulee tänne. I can smell your tainted blood like rotten eggs. Varmaan ite vaan paskonu housuus.